overlordeja tolleen vaan pyörimään tuonne ympäriinsä, koska no tollakin se scouttaaminen, mikä sä niiltä saat, se on yksi serkkipelaajan etu. Näyttää siltä, että jonkinlainen pussi on tulossa, jonkinlainen hyökkäys, koska molemmat vihollispelaajat päättävät keskittää, voi hemmätti muuta, mutta noita pänsiitä on paljon. Tossa on mennyt paljon kaasua ja mineraalia näiden tekemiseen. Sieltä tulee kumminkin pussi, joka on aivan heiveriössä näköön verrattuna siihen, että meillä on tankit täällä peississä, mutta cloaked pänsiit tekevät aivan kylmää jälkeä näistä kaikista siikatankeista, jonka takia tämä armeija ei pääse sisään. Ja ei nämä omat kolossukset kyllä tekevät kärventävät tämän armeijan täysin miljoonan pillun palasiksi, mutta nämä pänsiit ovat vieläkin ärsyttävästi tässä keskellä. Ja kukaan niitä pystyy spottaa, mutta juuri tuli observeri tänne kiusaamaan niitä, joten mun stalkerit pystyvät jonkin sortin hyökkäyksen niitä vastaan. Ja serkkipelaaja tulee takaisin suoraan ottaa mun pyloni pois, että gateway menee kokonaan powerista pois. Ja tämän takia minun stalkerit kautta kolossukset tekevät näistä hydraliskeistä kyllä kylmää jälkeen palvat poroksi saman tien. Oppi kyllä näkee nuo kaksi pänsiitä, mutta mulla on vain yksi stalkeria, joten mulla on pakko perääntyä pois, että menetä näitäkään, koska neljä kolossusta on aika vahva armeija, joten sieltä tuli muutama stalkeri lisää auttamaan näitä kavereita sitten ilmatorunnassa. Samaan aikaan meidän Russ MD serkkipelaaja on ottanut expansa kuntoon, ja mä olisin kyllä melkein nauran, jos taas levittänyt Creep Tumori tänne asti ja estänyt sitten tätä omaa kaverinsa ottamassa tätä expaa, koska serkki, siis kakkos, jos sä pelaat ja kaveri on serkki, niin kannattaa muistaa se, että älä levitä tätä sun kriippiä kumminkaan semmoisille alueille, että sä vahingoittaisit omaa kaveriasi, ellei hänkin ole sitten serkki, koska sä et pysty rakentamaan mitään protossien tai terranien rakennuksia tälle kriippialueelle. Mutta siitä huolimatta aika kivasti kyllä hän mun mielestä levittää tuota kriippiä, mutta auta armias mun observeri on edelleen siinä kohtaa, missä hän näitä yksikköjään, siis itse asiassa molemmat pelaajat, ne heittävät yksiköitä koko ajan tuon keskellä mun observerin luokse, ja mulla on helppo työ sitten spotata, että miten sieltä itse asiassa tulee. Muistakaa ja pitäkää se mielessä, että jos vihu on protossi, niin mitä luultavammin on observeri jossain sun peississä, joten jos oot serkkipelaaja, overseerejä, jopa se yksi riittää. Skannaa peissiin ja vedä vaikka patrolliinsa jonnekin. Että sun peissiin ja vaikka omaa peissiin tai kaverin peissiin, niin mene edes takaisin tätä, että sä näet. Ja etenkin overseas, siis tähän armeijan keskelle. Joku detektori, sä haluat olla siinä, ettei vihu pääse tutkaamaan, että minkälainen armeija sulla on. Samaan aikaan mulla on kauhea laaja keittiä tullut valmeeksi täällä omassa peississä. Itse asiassa molemmat, Charse ja Blinkki, on tehty ja samaan aikaan myös hakemaan vasemman yläkulman oman expan. Ja tämä on aika uhkaava näköinen kolossusarmeija. Niitä on 6 kappaletta, joten jos sieltä tulee, no, nämä lingot kyllä kuolevat muutamasta säteestä, ei siinä muuta tarvita, koska näiden linkujen tie käy yhteen ainoaan biimiin, kun nämä ampuu kovilla. Hety on tässä vaiheessa itse asiassa järkevästi tehnyt hänkin. Hän on tehnyt hellioneita, koska se tietää, että täällä on todella tulialttiista porukkaa, hydraliskia, serklingiä ja jopa painlingiä. Mä tajun, että minkä takia vihu painlingeihin meni. Siis painlingit, nehän on yksiköitä, jotka pystyy tappamaan itseänsä. Itse tuo yksiköitä siis. Hyvä muurinblokkaaja, mutta tässä näette näiden kolossuksien voiman. Uppista. Siinä tuli päivän pekonit kyllä monelle protossia kautta tuota Terran yksikölle. Mut se syy, miksi hän heitti tänne tommosen linkuarmeijan, oli se, että tämä overlordi spottasi minun tämän basein täällä vasemmassa yläkulmassa. Ja hän päätti, että nyt perkele äkkiä blokkaamaan se, jos kauheella ja serklingee tonne. Mutta ikävä kyllä mun armeija tästä kiersi vasempaan alanurkkaan, ja kuinkas ollakaan tämmönen kolossusarmeija pyyhkäisi suorastaan tuommoiset pikkuserkelinkit pois, että niistä ei ollut mitään kummempaa hätää. Samaan aikaan vihu täydentää omia joukkoja muutamalla viikingillä, ja aivan käsittämättömän bansi-määrä taas tällä vihulla on tällä hetkellä päällä. En tiedä, minkä takia hän jatkoi tätä bansiin tekemistä, vaikka se tietää, että mulla on oppeja täällä mun ryhmissä.
Itse asiassa tässäkin armeijassa vissi on yksi observeri, jos on itse asiassa, joo kyllä. Siellä on jossain, tuollahan se on perällä kyykki, kivasti kattelee siellä, tutkailee tilannetta. Mulla on tulossa kaikki upit, itse asiassa ilmauppikin on tullut, mä en tiedä minkä takia Protoss Air Weaponit on käynnissä. Jaa, tämän takia. Siellä on Phoenixia tulossa periaatteessa 4, kuten huomaatte. 4 Phoenixia tulossa 2 Stargateista. Ja edelleen hän jatkaa sitä samaa. Eli siis molemmat pelaajat jatkaa sitä samaa, että ne kerää tuohon keskelle ton armeijan. Ja yksi investori on tullut peliin mukaan. Investori, joka on Zerkkien kaikista yksi tärkeimmistä spellcastereista. Hän pystyy tehdä investeran ja jopa... Itse asiassa tämän uusien pätsiin tuli semmoinen, että se pystyy mennä maan alle heittämään investoria niin maan alta. Mutta tästä tulee se hurja pussi, kun tää tulee kummatkin hetyä ja mie hyökätään. Läjä näitä mun kolossuksia, suorastaan polttavat läpi tämän muurin zerklingeitä ja hyrliskejä, joten ei ole mitään hätää tuhota, mutta näette Phoenix tekee aika järjettävää tuhoa mun kolossuksille. Toinen, kolmas putoako vielä tämä viimeinen? Ei, ja viimeinen jäljellä, tuhoutuuko sekin vielä? Ei näytä tuhoa, koska näette marinit kyllä hoitavat nämä fiikingit pois, joten yksi ainakin kolossus on hengissä, mutta sekin tuhoutuu. En mä tiedä, mistä se tuhoutuu. Tässä on viikingi päällä. Miksei hety sitä tuhonnut? En tajua kyllä. Ja kauhealle ja linkua tulee selkään. Kauhean yrittää pussittaa tuohon rampille, mutta ei voi mitään, koska helionit kärventävät lingit. Tai lingot aivan suoraan ja hyvin. Hyvä uniikki tai yksikkökombinaatio hetyllä ottaa noita linkoja pois muutamilla hellionilla, kun mun Phoenix tulee hoitamaan loput näistä SCV:stä ja tästä Queenista, joka yrittää taistella itsensä pois tätä Phoenixien pillistä. Mutta Phoenixit tuhoavat ne erittäin hitaat overlordit, jotka eivät pääse karkuun millään. Ja samaan aikaan hetyllä on tulossa 3. levelin infariaseet, joka on aika hurja määrä, millä tahdilla hän on uppinut kyllä kamaa. Ilmeisesti sen takia mulla on tämmönen armeija koostumus. Tässä mitä mikro on tarvittu, koska kyllä Phoenix, tai tällä Phoenix ei hoitaa noin viikingit ihan hyvin pois. Ja nämä fansit ei pysty ampumaan ilmaa, joten niiden tie on sinetöity. Ja tämä peli on jotenkin tässä. Mun zealotit hoitavat kaikki dronet, tuolta niiden virlaanista pois ja saman tien niiden linkorussi tulee, mutta tämmöstä määrää zealotteja, jolle mitään sanaa. Ja muutama painlin busti tappaa periaatteessa yhden ainoan zealotin. Itse asiassa näille jäi ihan muutama heltti vaan. Ja tässä näette erittäin kaunista katseltavaa, kun hellionit pyyhkäisevät starportit ja factorit pelikentältä pois. Itse asiassa oli siellä muutama viikinkikin hänelle jäljellä. Ja se oli siinä, oli itse asiassa aika hyvä matsi siihen nähden, että jälleen kerran vihu olisi voittanut, jos se olisi tiennyt miten counteraa näitä meidän yksiköitä. Ja se, mikä tämän pelin ratkaisu on, se oppi tässä. Pitäkää huoli, että siinä on joku... Siis jos on vaikka marini, siis terrani, aina sulla on marine jostain syystä. Jos sä oot terrani, niin tee vaikka missille turretti tähän. Vaikka tähän kielekkeelle, siitäkin se näkee jo. Jos sä pistät yksiköitä tai kerät tähän keskelle ilman muuraamista, niin tee vaikka missille turretti siihen, niin varmaan näet kaikki nämä näkymättömät observerit sun muut. Näkymättömät esineet tai maan alla ryömivät oliot. Ja sama tietysti tänne mineraline kannattaa tehdä yksi missile turret. Jos sieltä tulee joku droppi tai sitten jonkinlainen void ray, phoenix pussi, niin se on kanssa hyvä strategia deflektaa tai counteraa se siitä videosta. Jatketaan sitten ehkä seuraavalla vielä.